nyt teleportataan puuroon. Moi. Täällä on vähän stingereitä metsästys nyt. Tuoltakin tuli stingeri. Ei, tuoltakin tulee. No niin, nyt mulla on kaksi stingeriä. Mulla on 11, eli heitä, anna mulle niitä, niin mulla on sitten tarpeeksi. Eikö mihin se yksi meni? Mä en näe, mihin se yksi on. Tuolla ihan alhaalla. Mä sain sen. Siis mulla on 11, mä tarvin enää yhden. Ah, no tossa on sulle, eikö mulla? Tatue. Increase defense by 5 and placed nearby. Mikä? Mitä se droppas? Joku bust statue. Bust. Paljon, mitä se teki? Boost defensea. Jos sä oot siinä lähellä. Oh, se on hyvä bossitaistelu. Heitetään se vaan siinä meidän areenalla. Joo. Tää on niinku tää deserttipaikassa niinku jotenkin niin paljon enemmän jotain uutta tavarasta. Mä tuun sinne. Moi. Hello. Tää on vähän vaarallista. Tää on kyllä... Hiekkaa täällä päällä. Tää on kyllä saanut vissiin aika paljon reworkia. No ja täällä on aika pahoja nää viholliset. Ja niillä on jonkin verran healthia ainakin. Onkohan tää vaikeampi kuin jungle? En osa sanoa. The fuck is that? Tää tulee joku lettikokainen mato. Joo, noita on tullut vaikka kuinka paljon täällä. Joo, se jättimato on ihan normaali. Näkyy siellä. Rollin kakti. Hitsi, täällä on muuten paljon näitä antlioneita. Ja sekään kaikkea sä oot käynyt täällä. Tuolla oikea, mutta mä en ajattelin, jos etenis tonne vasemmalle ylös. Mäkin teleprättään. Hello, hello! Kaikki ne munatko pitää tuhota. Joo. Fisk, fisk. Mä oon yrittänyt sillai vähän sillai silloin tällöin vaan katel niit. Ottakaa niin pahasta. Tommonen. Miten noi liikkuu noi? Ai tolleen. Ai sä yrität hipihiljaa mennä ja sit mä tuun silleen. Moi! Niin. Brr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 r
Näköjään oli kaktus, jee. Yeah. Sinä menet kaktukseen. I'm sorry. Pystyis sä kaivaa vielä näitä? I'm sorry, liitellä vaan. Oi, pysty joo. Näistäkö sulle tehtiin se armori? Ei, vaan semmonen kuin Sturdy Fossil, joka tulee viholliset mun mielestä. Mihin tätä sit käytetään? Niitä kyllä tarvii aika saatanan pahasta. Okei, nyt saaks mä craftaa Amazonin nyt sitten? Joo. Okei, nyt mulla on Amazon. Sillä ei oo mitään modifieria. Mitä noista fossiileista tehdään? Ei mitään vai? Ei mitään hajua. No mä voin vikistä vähän se. Ah, se tungetaan extractinaattoriin. Aa, okei. No, se selittää. Noi tekee vähän töitä noin frinksit, mutta tekee niin vähän damo oikein. No joo. Siellä on bananasplitti! Nam nam bananas. No blitzit on ihan saakutin hyvin kyllä loppu viimeks. Ne on ihan super strong, kun ne päättää ruveta pomppimaan tolleen. Sturdy Fossil tuli. Annes. Niitä halutaan paljon. Jaha, mistä niitä tulloo? Viollisesti vaan mun mielestä, niin niitä... Mistä vaan? Nyt on tippunut. Hei, Kuudipäk! Nyt joku saa taas uuden puvun. Vatteri open it. Mulla ei oo mitään pukua. Karate Tor... Mä olen Teenage Ninja. Mä sain ne housut näköjään. Ole hyvä. No, susta oli Teenage Mutant Ninja tulleen. Tän raincoatin, joka mulla on ollut aika kauan. Ei. Turtles. En tiedä mikä Turtles, mä en hada olla niistä. Mikä väri ne? Sama laistuksessa oikein ne. Vatteritello. Rossi tai kaktus, mä ajattelin rolla. En! What the fuck was it? En minä tökänny sitä, minä en tökänny sitä. Mä luulen, sä ite tökkäsit. En ainakaan mä kyllä mun mielestä. Ainakaan mun mielestä tahallisesta ainakaan. Se oli varmaan sit mun flinksit, jos joku. Jos ei kuka... Eihän ne vois niitä. Vai voiko? En mä tiedä. Vai koitan nyt, että osaaks ne, pistääks ne. Ne pistää. Heti jos ne osuu siihen, niin ne lähtee ne pallot pyörimään. Aha. Tää siinä oli. Sä ammuit seinää. Ei mä, miks en mä tee damagea? Ai perkele! Mulla tippui 11 kultaa tonne. Käykää no, hakemaan. Mä vähän arvasin, kun sä otit ne mun kullat luultavasti siitä. No nyt mäkin sain turpaa aika kertaa Dollin kaktukselta. Hyvä fiilis. Joo. Aika
paskamaisiin. Oi voi voi. Mikä oli? Mä sain Ampermoskiuten. Mä sain tämän Baby Dinosauruksen täältä. Mä sain Mandible Bladein. Tää on aika hemmetin rare, eikö se ookki? On ei, joo, ase. Ei. Sulla on aika hyvä tuuri. Jep. Tää on melee-ase. Hetkonen. Kuin penit sä, eikö se ole joku 1/5000 chanssiä? Mähän sen niinku 20 palikasta. Niin. Mikä, mitä, missä, mikä? Mä sain tommosen, mikä toi nyt oli? Dinosauru. Ampermoskuito. Niin, lemmikki dinosauruksen tuolta ekstraktinaattorista, kun mä tungisin fossiileihin. Jaha. Räjähtää! Räjähti. Toi kaktus tulee kuitenkin explode päähän. Ei sentään. Eiku joo, niitä pystyy ampumaan. Niin, ja ne aktivoi toisensa. Se on vielä se paha juttu. Niin. Mun pitää vaan aktivoida kaikki rollikaktukset näillä muuden. Siellä on sydän. Mä voin aktivoida kaikki tällä muuden. Rollikaktukset. Aseella. Kaivaa tästä sivusta. Niin, kaivaa vaan ohi. Pound! Onneksi ei tullut sille tänne. Joku hammerstatua. Tekikö tää mitta? Ei. Torchei. Mutta ei otettu kultia pois. Minkä mä löysin? Demonic Storm Spear. Aata just tää. Eikö mikä? Mikä tää on? Storm Spear. Tää on Explon varmaan kyllä, koska tää on tökkikieppi, mikä ampuu ja sen jälkeen kun sä oot tökännyt sieltä tommosen pienen salaman. Ihan turhaa mentiin kuolemaan sinne junkleen. Joo. No mitä mä tultiin kuolemaan tänne? Joo. Nyt minulla on potioni. Ymmärrettävää. Ole hyvä, tässä on sinun tämä. Se ampuu tällaisen. Wow. Anna tänne. Mä kuulisin aavikkopiomella. Tää on vielä demoni. Niin, sit tuli demonic päivityksen. It's pretty good. Joo, täällä pystyy valaisemaan niinku maailmaakin vähän. Jep, se on tosi hyvä kyllä siihenkin, että sä voit vaan mennä luolaan huitoin. Mä triggeröin. Rii! Eks mä triggeröin? Triggeröity Ansa, vaan triggeröity Finski. Noobski junior. Noobski junior. Ah, itse näit pikkularvoja. No, aika ärsyttäviä. Larvoja. Larvling. Eikö se oikea termi ole latinaksi larvae? Joo. Puhutaan suomea. Okay. Understandable, have a nice day. A finglish. Me puhutaan finglishia kyllä. No kumpi on teidän mielestä parempi tapa sanoa toi nelikopteri? Drone vai drooni? Silmän hakkaaminen olisi seuraava kyllä. No siinä on posteille taas. Siis meillä, kun meillä on nyt kaikki uutta varustusta sitä varten jo, niin kyllä me se voitetaan. Me päästi viimeksikin niin lähelle, nyt me hakattais oikeesti. Ehkä. Pääsettää fossiit. Melkein niitä vaan haluaisi tällä hetkellä just sen fossiilit saada sit fossiilit. No kerätään se fossiili juttu vielä, niin sit se on niinku, sit se on niinku niin bueno. Nyt pommitetaan tämä. Oh fuck! Ei jumiin tänne, mulla on pommin kanssa! No en jäänyt onneksi. Hyvin meni. Viimeiset sanoo. Sinne siis mahtui kulkemaan, mut sieltä ei mahtunut pois. Joo. Siis tää on kyllä hyvä, nyt pommitetaan tämä. Pam. Hei, tuolla on meidän golfaaja, mitä se nyt myy? Ei, armorissa. Armorissa on Hermes puutsi. Se myy golfitavaraa. Ja siellä on nyt 6 life crystallia kans. Se myy love mover. Moved grass reduces enemy spawn chance. What the fuck? Nyt se näyttää sit mukaan. Mitä mä ostan noin? Noin on halpoin, no alle kullan. Pitääks täällä olla kolo, mihin se pistetään? Vai pitäisikö siinä olla nyt sitten se... Joo, sitten on kolo. Noi. Ja kattakaa, nyt mulla on täällä pallo tiissa tässä päällä, nyt mä lyön sen tällä mailalla. Oi itse se lähtee, pitää viimmetin kovaa. Jit! Jit! Ah, shit! Oh no, tulee yhä. Okay, ja jit! Mitä se... Tekeekö se damagea? Ei, en mä tiedä, ehkä ei.
Mä en pysty lyömään noin läheltä tällä hiton puut. Pystynpä. Ei hitto. Mut siis mä meinaan niinku se pallo, tekeekö se damagea? En uskois. Shit! Tähtä se muuhun. Mä oon aina tiimiä. Oh no. En mä et pysty tähtäni alas, sun pitää hypätä. Vai. Odotas, mä peneen tähän näin, mihin se pomppa. Ei se osu. Ei se. Ei se taida tehdä kyllä damagea. Mitäs ruohonleikkuri? Kattakaa, mulla on ruohonleikkuri. Mä tehdä sun. Mikä muutakin damage? Oliko se toi? Mun flinksit. Ai joo. Mut silti. Ai joo, se kyllä se tasoittaa. Se tasoittaa. Mitä emmyttiä? Aika tyhmän näköistä. Saanko se? No, se on kyllä nyt aika tyhmän näköinen kyllä. Mäkin käytän tätä pyssyä nyt, että mä voin ampua vielä samaa kuin mun minionit on sen kimpus, niin... Joo, mulla on nyt joku heisti minisharkki. No, mä ton Iron Skimpotin onin. Tule pupu sieltä, mä ammun sua. Noniin. On kyllä aika nakkisormi mäkin tähtäimekin. Se kyllä on hittu, mä ammuit ihan päin kuita. Koska ottaa Hunter Potioni, niin näkis ainakin missä se on. Et sä muuten näe sitä. En. Sä missaat vähän niinku, missä... Joo. Onko nyt jollakin se spawneri? Meidän pitäis aloittaa se jo, koska meillä on puolueet aikaa enää. Ei, niin, come on. Let's do it. Nyt se chesti ainakin on saatavissa. You need to do it now. Starttaa. Okei, okay. Mulla on Thorns ja Iron Skin poti. Mullakin on Thorns ja Iron Skin. Vetäkää nassun potskut ja let's go. Ei ole ihan sama. Let's go. No niin, let's die. Oi jees, kun tässä on tää hieno. Mitä se tulee? No se ottaa nyt paljon enemmän damakea mitä viimeksi. No joo. Katso ne mun flinksitkin vaan lentää sen peräs. Yks neljäsosaa saatu jo. Joo. Mut sit se suuttuu. Toi muuten menee aika nopee. Me pitää vaan selvitse niistä speedivetoisista. Jep. Kai mä sit levitän noin spikeballeja, kun mä vaan odotan, että mun manat tulee takaisin. Äläs nyt viitti tolleen tehdä. Se sanoo mäy! Me ollaan ihan super overpowerit tähän joo. No niin, mennään suoraan hiton brainille. Joo, suoraan vaan. Vetsi, me pitäis tehdä sillä areena. Otetaan areenaa, etteikö matkut mukaan. Joo, se areena tehdään sinne ja sitten voidaan ryttää. Noobskin, no! No, Noobskin, joo! Ei oo kelaa. No, se on melkein. Tule netten! Tule taistele, kun silmä... Noniin. Mun silmä. Yes. Siinä se oli. Me saatiin. Treasure bag. Me pelataan masteri. Me voidaan saada developer niin näitä ihme kostumeita. Mä sain nää, mikä nää on? Oxens Aviators. Nää on tämmöset coolit lasit, kuka tämmöstä haluu. Mä sain Shield of Zulu. Ota Oxens Aviators. Se Shield of Zulu. Joo! Look at me. Oh my god, you're cool. Oh, totta kai tää esille. Me ollaan voitettu silmä. Ihailkaa nice. Sitä. Oh. No siinä se sit istuu. Mikä on suspicious screening eye? Master, summonsa suspicious eye. Onko se lemmikki? Ai se on lemmikki. Saatteko te tämmöset? Hei, mikä tää on? Sä sait ihan kaiken näköjään. Okei, kuka haluu tämän silmä? Vedetään vaan uudestaan. Vedetään uudestaan, miksei? Farmataa. Sure. Nyt hakataan sitä turpoja kovaa, kun se hakkas meitä pari kertaa. Revenge! Tämä vihdoinkin menee terroria, kun viimeksi oli niin kaaveet kuolemista. Niinpä, nyt tää menee. Nyt oikeestaan tää on terroria jopa. Tuliks sä taas sellanen pottu? Ei oo Chulu Relic. Mä sain nää aviaattorit. Mitä on toinen tommonen, joo. Tuliks nää aviaattorit taas? Mulle, joo. Sä haluut vaan niinku humongous fart pillow. Mennäänkö brainiin rakentamaan? Hei, onko joku tehnyt modin, missä on fart with extra reverb in a bottle? Se olis täydellinen. Voi vitsi, jos ei oo tehnyt, niin mun pitää selvittää, miten näitä modeja tehdään. Let's go. Ei meillä uhkaa oikein niitä.
kaikki se confidence, mikä meillä oli äsken, niin lähtee nyt vittuun, kun saa turpaa tuolta jatkaa. Tässä on hyvä piercingi. Näytetään näitä spike-pooleja.